radalle ja nyt on se viimeinen paikka. Kuka ottaa tämän kilpailun paalupaikan? Ai, Schumacherilla on hurja vauhti päällä, 0,071. 50,8, mutta kestääkö auto käsissä? Nyt on kova paikka. Pystyykö Schumacher nousemaan kärkeen? Ai, se on kova paikka ja kaikki edellytykset saksalaiskuljettajalla Ferrari tähdellä on nousta kärkeen, mutta miten menee viimeinen kolmannes? Pysyykö auto hanskassa? Hyvin pysyy tuo Rivatsan ja nyt tullaan vielä viimeiset pätkät, pienet mutkat ja sitten kiihkeä vasen oikea ja se tulee tässä näin. Ottaako Schumacher ykköspaikan? Siitä näin kärkeen ottaa ykköspaikan ainoastaan 25 000 erolla, mutta Mika Häkkinen on radalla vielä. Mika pystyy kontrolloimaan tilannetta. Hän lähtee viimeiselle nopealle kierrokselle aivan salaman nopeasti. Tulee sieltä, mutta kuinka nopea hän on, hänen kierroksensa on. Sieltä tulee Mika ja lähtee viimeiselle nopealle kierrokselle. Ja aika käy Mikalle. Nyt on kaikki pelissä. 20 sekuntia enää ajoaikaa jäljellä. Mikan ajoitus on erinomaisen hyvä, mutta nyt pitää kaiken mennä nappiin. 18,3, aivan pian tullaan sille kohdalle. Mika oli ero muuten Mika Häkkisen edessä aivan kuljettaa 6,3 sekuntia, eli kukaan ei ole lähellä. Ai, ei riitä. 0,085, Schumacher on viemässä paalupaikkaa ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Ja Häkkinen joutuu kenties antautumaan, mutta muistetaan se, että keskimmäinen kolmannes on ollut Häkkiselle erittäin vahva. Erittäin vahva, nyt se nähdään. Vielä viimeiset mutkat, noustaan tuolta notkon pohjalta. Miljoonaa sieltä hirvittävällä poljennolla. Häkkinen pahtaa. 50,8. Riittääkö Mikan vauhti? Hyvin pysyy auto hanskassa. Ei ainakaan silmän nähden mitään virheitä. Sieltä tulee mäen päälle ja nyt se nähdään. Ei riitä. Mutta vain 800, vielä kaikki on mahdollista. Mutta siinä meni ja kansa nousee jo täällä hurraamaan. Schumacher ottaa paalupaikan, ei voi kyllä mitään. On se hirvittävän kovaa peliä. Schumacher tulee ja nappaa paalupaikan. Sivuluisussa Häkkinen vetää vielä tuo viimeisen Rivatsa-kurvan. Ja nyt sitten tullaan lähtösuoraan kohden hirvittävällä nopeudella. Ja kansa huutaa täällä jo hurmiossa. Schumacher on ottanut paalupaikan, Ferrari saa juhlia, mutta Häkkinen korjaa potin huomenna, näin me uskomme. Sieltä tullaan... Hei! Mika! Loistava! Mika teki sen Ferrari kotiradalla. Oi, mieletön tilanne, uskomaton tilanne. 24. paalupaikka Mikan historiassa. Ja katsokaa vielä kuinka auto menee hirvittävästi vielä yli ja me olimme myyneet kaikki nahkamme. Salo 12. Ei niin hyvin, mutta Häkkinen teki kyllä sellaisen pommin, että Ferrari-väeltä meni löysät housuun monessa kohdassa. Se on ihan selvää. Oi, mieletön ja 91 000. Mahtava ero. Se oli hirvittävä spurtti, mitä hän teki tuon viimeisen kolmanneksen aikana. Hän oli lähes 10, hän oli jäljessä. 2 osaa oli ajettu. Ja sieltä hän löytää sillä suomalaisella sisulla Mika tulee ja tekee tähdet ja kuut meille kaikille käden ulottuville. Tuo ne siihen. Ai, olipa loistava hetki. Ton kovempaa ei tämän radan pääsuojelmaskin tulla, se on pakko. Aivan varmasti. Ja siinä näkyy sitten riehakasta riemua. Erja ja kumppanukset siellä. Näin on tämä juhlava hieno tilanne nähty. Ja nyt on kiva kuulla, että saadaanko me tähän vielä suoraan lähetykseen Mika Salon kommentit. Salo on vielä radalla. Tulee kohta sinne, saa nähdä. Menee jonkin aikaa, siellä Schumacherilla on selittelyä. Ohoja. Olipa tiukka paikka kerta kaikkiaan. Schumacherilla on nyt kovat paikat, kun hän ei usko sitä, mitä hän katsoo monitorista. Häkkinen teki mahdottomasta mahdollisen. Se näytti niin toivottomalle jo jossakin vaiheessa, mutta